Kauta se on iso kala! Hyvä. Hyvä me. Kaukana maa on, sen tiedän. Miks sä haluat aina onkin nää isoimmat? Denkliiderin! Tää on täysin ylivoimainen väri tänne. On. Niin vittu mä pelkäsin. Niin mäkin. Tilo nyt sä pudotit 15 kilossa. Miks sä sen teet? Täsmä vertsu mestari. Ui, vittu mä rekon sun rilli. Mut näetkö sä niinku, sä oot heittänyt tässä 7 tuntia ja mä heitin kerran. Nää on aidot Finklaavi haukihaskat. Tää hyvältä näyttää. Täällähän on yksi hauki vaan. Se on ainoa mikä on selvinnyt niistä rysistä. Missä kala kala? A kala, ooh girl. Ei oo muuten ikinä käynyt noin. Ja taas kävi. Joo. Tää on aivan paska väri täällä. Ei vit. Mä en huomannut, että sä ota mä otan pois. Mä luulin, että kuhat siellä täällä haukia. Kyllä se on vähän hankala, kun se meidän kato leikkauspiste on erilainen. Niin onkin todellakin. Juu, ei se turhaan sä selitä siinä, kun et osaa heittää. Ota. Hyvä me. Morjesta vaan kaikki kanavan seuraajat. Jos on yhtään kiinnostaa kalastus, niin laita ihmeessä tää mun kanava tilaukseen. Tai jos sulla on jotain kysyttävää tai ideoita, niin laita mulle viestiä tonne kommenttikenttään tai sit ihan vaan yksityisesti. Mun nimi on Perttu Haanpää. Tervetuloa mukaan. Eikö se ole siinä? Se on tossa. Tossa. Joo. Mä heitän vielä kerran, että sä heitän. Joo. Mä heitänkö sä heti? Ootapa, katsotaan se. Ootapa, se. No ihan koitavaa. Joo. Se näki kuitenkin mä yrän. Niin kyllä se sen näki. Joo. Katsotaan miten se tuli. Nääkin on vaan kun näistä ei tiedä yhtään minkä koko siinä on. Joo, kumpi se edes on. Niin. Oi vittu, löi kovaa. Ei oo mikään iso, mut löi ihan hemmetin kovaa. Kumpi on? On tää hei hyvän kokoinen. Otapa haakaan. Kato, vittu hyvä haukka. Ei mikään jätti oo. Otan tän päivän isoin hauki. Otaks? Kun ne hämää täällä mustassa vedessä. Joo. Hieno haukka. No. Aika täplä. Hyvä pommi. Tää on Amerikka. Hyvä me. Tämmönen mä oon tässä lajissa. Aika jässikkä. Oh. Vittu, se näytti toi pää ihan vittu. Niin näyttikin kun se möyrys siinä. Joo. Sen takia mä kuvittelin vähän vielä isommaksi. Tää on täysin ylivoimainen järvi. Tää on maailman paras. Maailman paras. Joo. Pitäisikö nyt kun ollaan täällä asti, niin ettei hönöillä, niin ottaa ihan tota... Manttuut. Mut nää on Finklaavi. Nää on aidot Finklaavi haukihaska. Kato kun sitä ei näy siellä, kun se on niin musta toi vesi. Silleen kovaa. Oli hyvä täällä. Oli. Joo. Kunnon. Enkä nähnyt yhtään kun se tuli, niin kuin huomasit. Joo. Kyrpää. Älä sätkissä kuole. Ei, ei, ei. Onneksi on yksi koukku. Tota, ottaisit sä? Joo. Mä pidän suunta. Kato kun se on oho, niin hyvin tosta. Hyvin ottanut kaikki. Kaikki kiduskas. Joo. Meidän lähtee vielä sitten. Ollaan hypyllä. Niin. Hyvä. Hyvä me. Aika hieno, kun yksi hauki oli ohittanut penan rysä. Joo. Se on suoraan. Missä kala kala? A kala, ooh girl. Sikon mi missä kala pastik. Tell me fantastic. Smooth. Just like you see. Tää mä tää on niin matala, mutta mä vittu tää yhtään kokonen tää. Siinä se nyt ois vai? Joo. Hyvä heitto. Vedä suoraan päin. Kumminkaan päin se on? Se on peristä tänne päin. Niin, että mä vetäisin ekaa tästä, enempä tästä naamaa. Joo. Näin.
Joo. Jees, otti! Vittu, miten kauan joutu uittaa tuolla. En mä tiedä. Kumpi se on? Haukku se on. Tää nyt tän puolen haukku. Joo. Tää hyvältä näyttää. Hyvän hauen kohtasin. Tää hyvältä näyttää. Laitalakin, saikalankin. Jes, nousin. Ei se niinku välähti vähän mun mielestä. Välähti. Tai ei välttämättä. Voi olla, että mä hämäsin. Voi siinä. Älä sillä heitä, kun ei sillä saa. Jos ei tähän tuu, ei tuu mihinkään. Oh, meni liikaa vasuri. Vai menikö? Vai menikö? Meni. Voin kyllä näyttää sitten, jos sun loppuu usko. Mullahan on nyt usko omaan tekemiseen. Niin on itse luottamuksen. Mä sain itse luottamuksen takas. Joku sä heittelet senkaan, miten sattuu ja se pelästyy. Ootappa. Nyt toi pienemmät rakennukset tuolla menee vasemmalta. Nyt toi tuuli painaa. Joo. Kyllä se on vähän hankala, kun se meidän kato leikkauspiste on erilainen. Niin tuolla. Onkin todellakin. Juu, ei se turha sä selität siihen, kun et osaa heittää. Tota... Tonne vii. Totta se on. Tossa pohjassa. Hymppi. Oikealta ohi, ota ylös äkkiä. Ei mä oikealta ohitte vaan. Heitit vasemmalta ohi. Ei vii. Mä en huomannut, että sä ota, mä otan pois. Tää meni nyt kunnon sekoon. Ei perkele. Kato, saa kalaa vaan. Joo. Yritän tää. Saaks? Joo. Onks sulla valmiina? On. Mä kelaan tän omani, niin heitä sä. Siinä oli kaksi vai kuhaa? Joo. Voit saada, hyvä. Joka järvestä kuha. Ota nyt. Tää on kuha. Niin on. Ei jota. Pieni kuha. Joo. Tää on aivan ne. Paska väri täällä. Miks sä sitä käy? Ei vittu mä. Toi ei toimi täällä järven vesissä. Miks mä luulin? Miks mä luulin, että kuhat siellä täällä haukia? Ei jessu. Oi oi oi. Vitsi haittakuhat. Joo. Aivan paska. Eikö tällä? Joo, täydellinen. Tällä möydällä. Heititkö? Heititkö. No sit sä pelätät. Kääntyy! Ei kun lähti karkuun! Mitä kun sä heität sillä? Toi on ihan iso hauki. Saat heittää. Se näkyy tosi hienosti scoutis. Joo. Täällähän on yksi hauki vaan. Se on ainoa mikä on selvinnyt niistä rysistä. Niin on. Ei nyt mua hämää, mitä helvet. Niin se muka. Tossa. Tää on hyvä kala. Helvetin hyvä kala. Tosta. Täydellinen heitto. Tiputa ihan vapaana. Joo. No nyt näkee ihan varmaan. Näkikö joku heiluu? Nyt on siinä alla. Valmiina. Kunnon vastari. Mitä vittu? Ei syöpi. Ihan kun se olisi painautunut enemmän vaan pohjanmuuntaan, kun se näki tos uudesta. Jos tää on liikaa, kun tästä puuttuu tää häntä. Otatko sä vielä? Joo, otan vielä. Miten siihen pääsee sitä? Mä vedän sen savakin lahtaa. Joo, kumman koko? Sen pieni. Joo, laita mulle, se on hyvä. Se on vielä semmonen heitettävä. Juu juu, se ison on hankala heitettävä. Siitä. Kääntää kato koko ajan keulaa, niin sun täytyy tolleen ennakoida. Hyvä. Tulee vähän kauempaa sulle. Hyvä. Suora linja on. Ei se kala oo. On se. Noni, jes! Hyvä. Vittu. Irtosko? Joo, ei ottanut koukkuihin. Hyvä kala se on. Kato, isohan se on kuin mikä. Kato sitä. Tiputa.
Ei vitsi, kun vertsu. Näkeekö tätä? Ei. Näkeet? Ei nähnyt. Kala ei nähnyt. Vittu, kun otti tolla lailla, niin... Ei vittu, nyt mä tiedän, miltä se tuntuu. Hei, tää on oikeesti tosi iso kala. Karkuttaa 15 kiloa. Nyt sä pudotit 15 kiloa. Miks sä sen teet? Nyt mun itse ollaan tommosella... Tää on oikeesti, kato kuinka pitkä se on tällä mitta-asteikolla. Tosa. Sun tulee just siinä. Nyt se on siinä alla. Kääntyy! Vielä kilaa kovempaa! Hyvä, kilaa kovaa. On se metrin ääni. Iso. Ole vitun kovaa. Iso! Ei en tiedä, ei se niin iso. Ei. Mut kyllä se metri sen näyttää. Tai näytti se vähän ylikin tossa kyllä tuolla mitalla. On se iso. On se. Se on samanlainen. Kato mikä jässikkä. Kouhe jurtilainen. Kato mikä jässikkä. Kato tätä kroppaa oikeesti. Hieno. Lehteri on täysin. Ei vittu, mun tuli itse aloittaa musta kanssa. Tuliko hyvää? Sun vähän romahti, mä huomasin. Tää on maailmankaikkeuden paras hauki. Tää voi olla. Tää oli kyllä vitun kova toisen kerran. Olis kova kerran? Oli. Hyvä. Helvetin hyvä. Nyt mulla on kuva toi, niin ei voida kertoa, missä on myös yhtä kovia tärppejä. Joo. Haluatko sä apua? Mä aloittaa virvelin. Joo. On tää iso. Häh? Nyt se näyttää isolta kalaa. On se isompi kuin mun. Oh. Se tulee sieltä pois aika pian. Tää on se 9.6. Oiskohan? Tää on, eikö 9.4? Niin. Eikö se ole aika lähellä? Voi olla. Sitten kun täällä ei näe niitä oikein, kun ne on tuolla... Nyt se on irti jo koukusta. Onko? Joo. Tää ei oo pitkä, mut tää on varmaan oikeesti lähes se 9.6. Katsot sä vattaa. Joo. Voidaanko me painos? Voitte sen punnita se on. Kumma, mulla on ihan sama. Ei kai sitä tässä. Joo. Täh? Ei kai sitä tässä kummenta. Ei tässä. Eikä sitä välttämättä kyllä mittaa katalla. Katsotaan mitä mieltä tää on Liplogista. Joo. Tää sillä lailla pirätöitä. Vielä on kauhean innoissaan. Ai se ei oo innoissaan liplogista, ihmeen kamera. On tää hanskalla kyllä mukava liplogata. Eiks se oo? Se on Finclaw, niin nehän tekee noin hauen piiltosuojahanskat. Joo. Hyviä on. Jes joo.